Hyvää iltapäivää ja tervetuloa Turvallisesti verkossa -webinaarin pariin. Meillä on tänään taas tullut tuhansia ilmoittautuneita, joten hieno homma, että olette innolla mukana. Meillä on tänään taas tärkeää asiaa täällä tiedossa. Näitä webinaareja ollaan järjestetty useampia jo aikaisemmin yhteistyössä OP:n kanssa. Ja tänään meillä on aiheena verkkohuijaukset, niiltä suojautuminen, sitten puhutaan vähän mobiilivarmenteesta ja yleisesti turvallisesta digiasioinnista. Ja tähän alkuun voisin semmoisen vielä todeta, että sinne chatin puolelle niin voi kirjoittaa kysymyksiä ja kommentteja ihan vapaa-valintaisella nimimerkillä, eli ei tarvitse käyttää omaa nimeä ja ei kannata siis omia henkilötietoja tietenkään myöskään chatin puolelle kirjoitella, mutta siellä kannattaa aktiivinen olla. Ja paikalla siellä chatin puolella on myöskin vastailemassa Telian ja OP:n asiantuntijoita, eli siellä saadaan hyvä keskustelu aikaiseksi. Ja vastataan tietysti näihin kysymyksiin myöskin ihan saapumisjärjestyksessä. Ja semmoinen kannattaa myöskin huomioida, että tässä on ihan pieni viive niiden kysymysten näkymisessä siellä chatissa, koska ne kaikki kommentit tarkistetaan ennakkoon ja sitten ne vasta tulee näkyviin, niin ei kannata samaa kysymystä moneen kertaan laittaa. Sitten pakko mainostaa vielä tähän alkuun, eli tästä webinaaristahan tulee tallenne, joka lähetetään kaikille ilmoittautuneille sähköpostilla. Ja siinä ohessa on sitten myöskin tämmöinen, toteutetaan palautekysely tästä webinaarista, niin siihen palautekyselyyn kannattaa ehdottomasti käydä vastaamassa, koska kaikkien vastanneiden kesken tullaan arpomaan uusi tabletti. Mutta tämä alustuksena tässä kohtaa, ja sitten voitaisiin siirtyä meidän asiantuntijoiden esittelyyn ja aloitetaan Telian turvallisuusasiantuntija Christian Westerstråhle. Kerrotko vähän, mitä sun työpöydälle kuuluu? No, petoksia, petosten tutkimista, huijauspuheluita, identiteettivarkauksia. Aika paljon niin kuin laidasta laitaan, mitä tähän näin kuuluu. Ja sitten tärkeänä on viranomaisyhteistyö, Traficom poliisi, keskusrikospoliisi, ja nyt ollaan niin kuin päivältä enemmän tehdä yhteistyötä myös pankkien kanssa. Monipuolista homma. Sitten OP:n puolelta petostorjunnan asiantuntija Maija Ahonen. Ei vaan. Kerro vähän, että mitä sun työhön kuuluu. Joo, eli tosiaan työskentelen OP:lla osana tämmöistä operatiivista tutkintayksikköä, jossa me käsitellään kaikki asiakkaisiin tai asiakkaiden varoihin kohdistuvat väärinkäytösyritykset. Ja mun työpöydälle kuuluu oikeastaan aika kiireistä. Kevät on täynnä erilaisia tilaisuuksia, kierrän puhumassa ja kasvattamassa erityisesti tätä petostorjunnan tietoisuutta ja pyrin auttamaan meidän asiakkaita tunnistamaan huijauksia ja lisäämään näitä digitaitoja, että se asiointi olisi semmoista sujuvaa ja turvallista. Mutta keskityn pääasiassa tämmöisiin viestinnän tehtäviin, joista tämä tietoisuuden kasvattaminen on niistä se tärkein. Mahtavaa. Hieno homma, kun olet tänään täällä Kiitos paikalla. kutsusta. Siirrytään sitten aiheeseen, niin mä otan tuosta ensimmäisen kuvan näkyville. Ja puhutaan vähän yleisesti verkkohuijauksista, niin haluatko sä, Christian, vaikka aloittaa, että miltä nämä ajankohtaiset verkkohuijaukset operaattorin näkökulmasta tällä hetkellä vaikuttaa? No, operaattorithan blokkaa hirveät määrät huijauspuheluja joka vuorokausi, ja se pääsääntöisesti on se, että puhelut tulee ulkomailta Suomeen. Pystytään tunnistamaan, onko liittymä Suomessa vai ulkomailla, ja jos tässä on jonkinnäköinen konflikti, niin me estetään sitten tämä puhelun saapuminen Suomeen. Tekstiviestejä, huijaussivustoja, WhatsApp-huijauksia, paljonhan näitä näkyy. Miten sitten, jos pitäisi vähän niin kuin, että miten sä luokittelisit, mitä on tämmöisiä niin kuin yleisimpiä huijaustyyppejä? Huijauspuhelut yritetään esiintyä esimerkiksi Microsoftin teknisenä tukena, saadaan luottamus ja myöhemmin sitten tämä päättyy rahansiirtoon. Sitten takaisinsoittohuijaus, eli soitetaan, ulkomailta tulee puhelu, näet, että tullut vaikka Kongosta. Ja menet soittamaan sinne takaisin sitten siihen numeroon, mihinkä et ole koskaan kerennyt vastaamaan, ja
tämä sitten saattaa ollakin yllättävän kallis soitto. Ja yksi sitten, mikä myös vanha klassikko, hei äiti WhatsApp-huijaukset, että esiinnytään omana lapsena ja lapsella joku hätä, pyydetään sitten siirtämään rahaa myöhemmin sitten tilille ja näitä on sitten erilaisia variaatioita tästä. Mielenkiintoista. Ei varmaan kannata mennä heti siirtämään, kun tämmöinen pyyntö tulee, että ehkä sitten edelleen vaikka soittaa. Joo, suositellaan soittoa, että ei välttämättä WhatsAppissa perusteella sitten lähdetä siirtämään rahaa. Hyvä. Mites sitten Maija, pankin näkökulmasta, niin miltä huijaustilanne vaikuttaa? Joo, no tuohon on kyllä helppo yhtyä tuohon huijauspuheluiden määrään ja siitä operaattoreille valtava kiitos varmasti yhteisesti kaikkien puolesta, että siitä on ollut valtavan suuri hyöty kyllä täällä Suomessa kaiken kaikkiaan, että operaattorit on pystynyt näin valtavan määrän noita huijauspuheluita blokkaamaan, mutta ne on kyllä ehdottomasti se, mikä näkyy ehkä semmoisena suurimpana nousuna justiinsa, että jos aikaisemmin on tullut vaan sitä tekstiviestiä tai sähköpostia, niin nykyään sieltä tulee ensin tekstiviestiä ja sitten se huijari vielä perään soittaa ja viimeistelee ikään kuin se huijauksen sitten sillä. Tietysti kun pääsee puhelinyhteyteen, niin se manipulointi ja vakuuttelu ja se vielä niin kuin sen asian loppuun vieminen, niin onnistuu sitten siinä vielä tehokkaammin, niin siksi kai sitä käytetäänkin. Ja haittaohjelmat ehdottomasti niin kuin nostanut viime vuosista silleen selkeästi profiiliaan, että niihin törmätään niin kuin enenevissä määrin koko ajan. Ja haittaohjelmilla tarkoitetaan nyt tällaisia sovelluskauppojen ulkopuolelta ladattavia ohjelmia, joita sitten se huijari keinolla tai toisella harhauttaa asiakkaita lataamaan sinne puhelimeen. Ne voi vaikka sanoa, että tässä on tämmöinen tietoturvaohjelma, joka sinne pitää nyt ladata, että saadaan joku asia tehtyä. Tai sitten se voi sieltä löytyä joltakin verkkosivustolta joku tämmöinen haitallinen ohjelma, joka latautuu sitten sinne ja se onkin haittaohjelma. Eli tosi tarkkana saa olla, että mitä lähtee lataamaan ja sitä ei ikinä tulisi tehdä kenenkään pyynnöstä minkään ohjelman lataamista. Ja sitten mainitsit niistä WhatsApp-huijauksista, niin ei pelkästään tätä hei äitiä, vaan ollaan esimerkiksi pankin nimissä nähty, että huijari lähestyy WhatsAppissa suoraan ja lähtee siellä toteuttamaan sitä huijausta, että olipa se kanava sitten tekstiviesti tai sähköposti tai WhatsApp-keskustelu, niin samat säännöt pätee, että pitää olla tarkkana ja muistaa, että se pankki ei siellä WhatsAppissa kyllä lähesty. Hyvä. Otetaan pieni täsmennys tuohon, kun sä puhuit näistä sovelluskaupoista, niin täsmennä vähän, että mitä tarkoittaa, että sovelluskauppa? Joo, eli olipa sitten kyse näistä niin kuin Applen tai Androidin omista sovelluskaupoista, joista yleensä ladataan normaalisti niitä applikaatioita, niin sitten se huijari voi opastaa tavallaan tämän sovelluskaupan ulkopuolelta vaikka joltakin verkkosivulta lataamaan tai jonkun linkin kautta lataamaan sitten ohjelmiston. Ja tämmöistä ei kyllä missään nimessä kannata lähteä tekemään, jos joku oikein kehottamalla kehottaa lataamaan jonkun ohjelman. Niin se varmaan mahtaa kyllä laitekin siinä hälyttää kaiken näköistä, että oletko nyt aivan varma, että haluat tämmöistä mennä tekemään. Näinhän se on, että usein laitteet ja tietoturvaohjelmat siinä sitten reagoivat ja silloin on kyllä tärkeää lukea ne varoitukset huolella, että siinä on yleensä syy, minkä takia se varoitus sieltä tulee ja sitä kannattaa kyllä myöskin uskoa, vaikka huijari siellä vähän jotain muuta sanoisikin, että lataa ihmeessä silti. Jes, hypätään sitten eteenpäin asiassa, niin puhuttiin näistä verkkohuijauksista, niin voisiko Telian turvapaketti olla tässä apuna asiakkaille? Joo, kyllä ehdottomasti, että turvapakettihan on paljon muutakin kuin pelkästään virusturva. Eli se, mistä itse tykkään, niin se tuo tietynlaista turvallisuutta surffaamiseen. Eli se antaa koko ajan siitä web-sivusta kertoa, että onko se luotettava vai ei. Ja se myös koskee siihen, että kun menet verkkokauppaan, onko verkkokauppa turvallinen, menet pankin sivustolle, se kertoo, onko se oikea vai onko sitten tullut jonkun linkin kautta sitten sinne ja onkin pankin kopiosivusto. Se voi näyttää se sivusto täysin identtiseltä tämän pankin sivuston kanssa, mutta sitten turvapaketti kertoo, että tämä on muuten huijarin tekemä. Että tosi upea ominaisuus. Sitten lisäksi, mistä tykkään, niin on tämä henkilötietojen valvonta. Eli on säännöllisesti tietovuotoja. Ja jos tämmöisen tietovuodon mukana
sattuu menemään, no nimi, osoite, puhelinnumero, sähköpostiosoite tai jopa pankkikortin numerot. Ja kun on laittanut tämän valvonnan näistä arvoista päälle ja tämmöinen, ei mikään tahansa näistä menee tietovuotosivustolle, niin saat siitä varoituksen. Mites tämmöinen on niin mahdollista, että voi olla aivan niin identtisen näköinen niin web-sivusto verkossa? No vaatii vähän tekemistä tietysti. Kopiosivuston tekeminen, niin ehkä se on enemmän työtä kuin taitoa ja varsinkin nyt on tekoälytyökaluja tullut, niin tämmöinen web-sivun saitin kopiointi, niin ei enää suurta taitoa vaadi. Niin, eli voiko tästä niin päätellä tavallaan, että sä et oikein voi siihen sun enää omaan niin silmään luottaa, että kun sä katsot, että no nyt tämä näyttää ihan niin oikealta vaikka OP-sivulta. Niin ulkonäöllisesti ei ole enää niin mitään mahdollisuutta niin tunnistaa, mutta se tietysti näkyy sieltä selaimen yläpalkista, pitää olla tarkkana, että niin ollaan siellä oikealla sivulla. Esimerkiksi op.fi, telia.fi. No se nyt tarkennetaan, että ei ainakaan ole itsellä tullut Telian kopiosivustoja vastaan, mutta esimerkiksi hyvin monen pankkien sivustoja on niin kuin ainakin ne muutamat ensimmäiset sivut kopioitu sitten, mistä tämä kirjautuminen lähtee käyntiin. Joo, kyllä tuo aikamoiselta kuulostaa ja siinä tietysti on ihan kätevää, että jos se turvapaketti tosiaan ilmoittaa sulle, että sä oot oikealla sivulla tai et ole, niin auttaa vähän, ettei tarvitse alkaa itse tutkailemaan. Joo, siis se tuo semmoisen päivittäisen turvan ja luoton siitä, että kun on jollain, niin tietää sitten niin kuin varmasti, että tämä on turvallinen sivusto. Tässähän on aikaisemmin itse asiassa puhuttu aika paljon, että niin kuin virustorjuntaohjelmisto, mutta niin sitten kun tätäkin ominaisuuslistaa tässä katsoo, niin taitaa olla ehkä enemmänkin aika niin kuin tämmöinen laajempi turvapalvelu tänä päivänä kyseessä. Joo, itse en enää niin kuin miettisi tätä niin kuin klassisena virusturvaohjelmistona, koska eri käyttöjärjestelmät, jotkut on niin kuin valmiiksi rakennettua virusturvaa jo, mutta niin kuin oikeastaan nämä kaikki muut ominaisuudet sitten on tosi timanttista ja tietysti Maija mainitsi niin näistä pankkihaittaohjelmista, niin mitkä yleensä sitten näkyy Androidissa, niin siihenhän tämä on niin kuin aivan loistava sitten tunnistamaan kanssa niitä. Niin just, eli hälyttää sieltä sitten siinä vaiheessa, kun ihminen on asentamassa jotain tämmöistä epäilyttävää sovellusta. Kyllä. Se on ihan loistava. Mites sitten tämmöinen asia, kun joskus on ollut ehkä ajatus siitä, että okei, että se tietoturva pitää olla niin kuin siellä tietokoneella asennettuna, mutta sitten kun sä puhut näistä, että tunnistaa niin kuin huijaussivusta ja muuta, niin onko itse asiassa näin, että se olisi syytä olla tänä päivänä muillakin laitteilla? Joo, siis tämä turvapaketti niin kuin toimii käytännössä kaikilla älypuhelimilla, tableteilla, Windowsissa. Nyt pakko myöntää, en muista, että toimiiko Macissa, mutta siis yleisimmät laitteet ja suosittelen lämpimästi kokeilemaan, että ainakin kun meidän Telia.fin verkkokauppaan menee, niin siellähän on 30 päivän ilmainen kokeilujakso. Ainakin eilen vielä oli, kun tarkistin, nämä tarjoukset aina muuttuu aina silloin tällöin, mutta niin ei korkealta tipu, kun kokeilee, että ei ole rahasta kiinni tämä juttu nyt. Sitä on hyvä kokeilla sinne omaankin älypuhelimeen tai mille tahansa laitteelle. Oliko sulla tähän turvapakettiin muuta kommentoitavaa vai siirrytäänkö me eteen? Tämä oli aika pitkälle tässä. Tyhjentävä katsaus. Mennään sitten toiseen tärkeäseen aiheeseen, eli mobiilivarmenne. Tästähän on myös paljon ollut keskustelua ja juttua, niin että on niinku suositeltu palvelu tämmöiseen niinku tunnistautumiseen, niin mistä tästä mobiilivarmenteessa nyt on niinku kysymys? Mobiilivarmenne on sähköinen identiteetti, henkilökortti ja myös tapa allekirjoittaa sopimuksia. Vuosiahan niin kuin tämmöiset niin kuin tunnistautumiset ja allekirjoitukset tehtiin niin kuin pitkälti pankkitunnuksella, mutta mobiilivarmenne on operaattoreiden toimittama niin kuin tämä vastaava. Ja
Oikeastaan ainoa ero tässä on se, että mobiilivarmenteella ei sitten pääse pankin palveluihin, mutta kaikki yleisimmät 20 000 erilaista palvelua tuettu. Ja tässä vuosien saatossa niin kuin on huomattu, että jos pankeilla esimerkiksi on palvelukatkos suunniteltu tai suunnittelematon, niin on ihan hyvä, että on toinen tapa myös niin kuin kirjautua palveluihin tai allekirjoittaa sopimuksia. Ja sama tietysti toisinpäin, että jos meillä on palvelukatko, niin sitten pankkitunnukset toimii, että ollaan lyöty vähän kättä päällä operaattorit ja pankit niin kuin tässä näin, että ei olla enää niin kilpailuasetelmassa, mitä oli vuosia sitten. Että nyt ehkä enemmän yhteistyöpuolella. Just näin. Mitä sä sanoisit noihin kasvulukuihin? Tuossa näkyy aika kova kasvu ollut kuitenkin viime vuonna. Joo, siis varmasti johtuu mobiilivarmenteen helppokäyttöisyydestä ja sitten oli joitain yllättäviä palvelukatkoja viime vuonna, mikä sitten niin kuin oli lehdistössä ja se sai sitten myös ihmiset hommaamaan toisen tavan allekirjoittaa ja kirjautua palveluihin. Miten sä tiivistäisit sen, että miksi mobiilivarmenne olisi fiksu ottaa käyttöön? Siis ehkä toistan itseäni, mutta mielestäni on kumminkin niin kuin hyvä olla niin kuin se toinenkin turva siihen, että jos pankin palvelu ei toimi, niin on mobiilivarmenne. Jos operaattorilla on murheita, niin pankin palvelu toimii. Että se tuo niin kuin semmoista päivittäistä turvaa. Mobiilivarmenne on Telialla ilmainen, helppokäyttöinen. Se toimii hyvinkin vanhoissa puhelimissa ja ei tarvitse mitään ylimääräisiä asennuksia, vaan se on siinä puhelimessa sisään rakennettuna, että ei tarvitse latailla mitään ylimääräisiä appseja puhelimeen. Tuo oli itse asiassa hyvä, sä nostit tonne, että toimii käytännössä varmasti niin kuin kaikilla puhelimilla, tai itselle ei ainakaan tullut vastaan semmoista puhelinlaitetta, missä se ei toimisi, niin ootko itse törmännyt? En ole, että sitten mennään kyllä tosi vanhoihin, että niin kuin alkaa olla jo historiallista arvoa sitten näillä laitteilla. Eli kaikki vanhat näppäinpuhelimet tai Dorot tai mitä ikinä, niin siellä toimii. Lankapuhelimessa ei toimi. Ihan hyvä nosto sekin. ei lankapuhelin käyttöön, jes. Jes, mennään eteenpäin sitten. Tuoreempi juttu, tästä ei ole kauheasti keskustelua ehkä aikaisemmin ollut, eli mobiilivarmenteen suosion kasvun myötä, niin tietysti huijaritkin on alkanut nyt kiinnostua mobiilivarmenteen käyttäjistä, niin mistä tässä on kysymys? No, joo, siis tietyt tunnistavat, kun tulee tarpeeksi käyttäjiä, niin totta kai huijarit alkaa kiinnostua ja tässä tuli sellainen hyökkäys käyttäjiä vastaan, että henkilöille lähetettiin tekstiviestejä ja ne oikeastaan niin kuin tarkoitus oli vaan aiheuttaa hätää ja hämmennystä ja että se ajatus karkaa, että mitä nyt on tapahtumassa ja annetaan tässä näin, että niin kuin kuukausilaskutus 89 euroa 99 senttiä ja eihän kukaan nyt halua niin kuin semmoista laskutusta. Ja siinä tulee niin kuin hämmennys ja paniikki ja vähän sen jälkeen sitten käyttäjälle tulee se mobiilivarmenteen kirjautuminen, mikä kysyy sitten niin kuin pinniä. Ja valitettavasti muutama henkilö sitten antoi, millä sitten rikollinen pystyi kirjautumaan palveluihin tai allekirjoittaa sopimusta. Ja se, mikä niin kuin tässä kaikkein tärkeintä on, että ei anna sitä 4-numeroista koodia semmoisessa kohdassa, jos et ole itse aloittanut tätä tunnistamis- tai allekirjoitusprosessia. Että tässä niin kuin tuli se hämmennys ja ulkopuolinen sitten niin kuin puhelinnumeroa käyttämällä niin kuin lähetti sen tunnistamispyyntö. Aivan. Eli jos mun puhelimeen tulisi nyt yhtäkkiä, että olen tunnistautumassa johonkin verkkopalveluun, vaikka Kelaan, niin mä en mene tietenkään nyt koodiani syöttämään, koska mä en voi tässä nyt olla menossa sinne, Juuri vaan näin. silloin se on niin kuin huijaus. Juuri näin. Joo. Yes.
Hyvä. Eli syötetään vaan silloin, kun itse on kirjautumassa. Mutta miten sitten tässä puhutaan häirinnäistökoodista? Niin miten tämä voi auttaa tässä asiassa? Joo, puhelinnumerohan ei ole mikään suuri salaisuus. Ja pystytään sitten, kun yksi indikaattori tässä niin kuin on tämä puhelinnumero, että niin kuin laitetaan se tunnistaminen menemään siihen kyseisen puhelinnumeroon. Ja rikolliset voi käyttää tätä näin, että lähettää vaikka sen tunnistamispyynnön vaikka 1000 eri puhelinnumeroon ja sitten joku sieltä sitten menee ja hyväksyy. Niin tämän pystyy estämään, että ottaa käyttöön tämän häirinnän estokoodin. Se on vähintään 3 kirjainta tai merkkiä. Valitettavasti ei voi aloittaa numerolla. Ja sitten itse asiassa mä voisin näyttää tuossa myöhemmin sitten niin kuin kalvolta tänne, että miten se laitetaan. Mutta tämä rikollinen pitäisi myös tietää, että mikä on tämän henkilön se häirinnän estokoodi. Ja se voi olla hyvinkin yksinkertainen. Se voi olla vaikka oman koiran nimi tai joku semmoinen oma lempinimi, tyttären nimi, mikä vaan on helppo ja nopea sitten laittaa sinne ja muistaa. Koska rikollisethan ei tätä tiedä. Niin, varmaan tietysti ihan hyödyllistä, jos se on aika lyhytkin se kirjoittaa sitten siihen, kun sä joudut kuitenkin näppäilemään sen puhelinnumeron ja sitten häirinnäistökoodin. Niin. Joo, että tässä se monesti sanotaan, että salasanat pitäisi olla pitkiä, mutta tässä se ei tuo niin kuin semmoista samanlaista hyötyä kuin jossain muissa palveluissa. Että se vaan estää tämän yksittäisen yrittämisen. Ja eikö niin, että häirinnäistökoodin aktivointi on maksutonta? Joo, kyllä. Yes. Paitsi jos nyt satut ulkomailla, Euroopan ulkopuolella olemaan, niin sitten menee tekstiviestimaksuja, mutta näin normaalisti kyllä Suomen rajojen sisäpuolella. Just näin. Eli silloinhan se on ihan hyvä ottaa edes niin kuin testiin ja kokeilla, että miten se niin kuin omassa sitten käytössä toimii ja sillä kuitenkin lisäturvaa sitten tässä asiassa voisi saada. Jes, katsotaanko me sitten, että miten se mobiilivarmenne niin kuin käytännössä toimisi. Elikkä tosta. Tämä hyvin tyypillinen näkymä, esimerkkinä otettu Omakanta, ja kun lähtee kirjautumaan Omakantaan, niin ensimmäisenä tulee tämä tunnistautuminen, ja nyt tietysti kun mobiilivarmenteesta puhutaan, niin käytetään mobiilivarmennetta esimerkkinä. Kirjautumisen ensimmäinen steppi on antaa oma puhelinnumero tänne tunnistautumispalveluun ja lähteä sitä jatka. Mutta nyt, jos olisikin tämä häirinnän estokoodi käytössä ja sanotaan, mulla olisi koiran nimi Rekku siinä, niin sitten mä kirjoittaisin tähän häirinnän estokoodin kohdalle tämä sanan Rekku ja painaisin, että jatka, jolloin tämä tunnistautumisprosessi jatkuu. Ilman tätä häirinnän estokoodia niin se jää siihen, ja jos rikolliset yrittäisi käyttää, niin tämä tunnistamisnäkymä ei tulisi koskaan tehdä puhelimeen. Mutta tämä tunnistautumisprosessi käyttää tekstiviestejä, jotenka se, itse asiassa hyppäsin väärin, meinasin hypätä seuraavaan slaidin, pahoittelut. Eli tämä verkkosivusto näyttää tämän tapahtumatunnisteen, ja tämä sama tapahtumatunniste sitten pitäisi näkyä sun omassa kännykässä siinä tämmöisessä tummapohjaisessa näkymässä. Silloin kun nämä kaksi on oikein, mätsäävät toisiaan, niin voi laittaa, että hyväksy. Niin, eli tämä on aina syytä tarkistaa siinä sitten, kun sä oot niinku menossa hyväksymään, että ne on niinku samat ja Kyllä. voidaan jatkaa eteenpäin. Kyllä. Yes. Ja sitten katsotaan se viimeinen vaihe. Joo. Elikkä nyt tulee tämä kohta, että näppäile tunnuslukusi 4-6 numeroa pitkä oleva koodi, ja tämä on vain ainoastaan teidän tiedossa. Ja tämä oli tämä näin vielä tähän niin kuin rikollisen skenaarioon, että niin kuin tämä näkymä tuli niin kuin silloin, kun nämä rikolliset aloitti sen prosessin ilman, että se käyttäjä oli itse aloittanut ja itse laittanut
tätä puhelinnumeroa, että silloin ei saa niin kuin antaa tätä tunnuslukua tähän paikalle, mutta nyt kun kaikki on hyvin, niin annetaan tunnusluku, painetaan hyväksy. Tämä tunnistautuminen tapahtuu tekstiviestin kautta, joten vielä puhelin kertoo, että niin kuin SIM-kortti lähetti tekstiviestin ja tämän jälkeen sitten tulee onnistunut kirjautuminen kantapalveluun. Se vaikuttaa aika helpolta systeemiltä, eli täytyy vain muistaa oma PIN-koodi tai se tunnusluku ja sitten tämä häirinnäistökoodi. Ja puhelinnumero muistamisesta on myös etua. se on myös helppo ehkä muistaa, mutta hyvin helppo systeemi, eikö vaan? Haluatko vielä todeta, että miten tämä mobiilivarmenne sitten aktivoidaan siihen omaan SIM-korttiin? Telia.fi kautta mobiilivarmenne ja sieltä sitten löytyy ohjeet ja rekisteröityminen tapahtuu käyttäen pankkitunnuksia, että tämä on vain ja ainoastaan tämän verkkosivuston kautta, että ei voi mistään kivijalkaliikkeestä tehdä tätä. No mutta sekin kuulostaa ihan turvalliselta prosessilta kyllä, että se menee näin, niin siinä on vahva tunnistautuminen ja maksuton ottaa käyttöön, niin sitä pystyy helposti lähteä testailemaan sitten tätäkin. Tänään on ilmaisia palveluita, kun on mobiilivarmennetta ja turvapakettia. Tämä on vähän ei muuta kuin kokeilemaan vaan. Vähän niin kuin niitä ilmaisia ämpäreitä. Melkein, joo. Se on hyvä. Mutta tämä vaikutti selkeältä, että oli hyvät kuvat. Sitten päästetään myöskin Maija ääneen tässä. Siirrytään OP:n esitykseen ja puhutaan turvallisesta digiasioinnista. Ja otetaan sieltäkin ensimmäinen kalvo itse asiassa. Jos me aloitetaan vaikka siitä, että miksi näitä huijauksia on nyt sitten liikkeellä niin paljon. Joo, ja ihan ensimmäisenä pakko sanoa, että tämän ensimmäisen dian ei ole tarkoitus nyt niinku pelotella, vaan ehkä enemmän vaan haluaisin niinku rehellisesti kertoa sen, että miksi niitä oikeasti on niin paljon. Ja syyhän on se, että se kiinnostaa rikollisia, se raha, mihin on mahdollisuus päästä näiden huijausten myötä käsiksi. Ja tuossa ihan ensimmäisenä on just todettu se, että näillä verkkorikoksilla siis rahoitetaan rikollista toimintaa ja verkkohuijaukset on verrattain esimerkiksi siihen huumekauppaan, jolla ehkä aikaisemmin on rahoitettu rikollista toimintaa, niin verrattain näissä verkkohuijauksissa on suuremmat tuotot, pienempi riski ehkä jäädä kiinni kuin se, että tuolla kadun kulmassa päivystäisit sen huumekaupan merkeissä tai sitten tosiaan myöskin paljon lyhyemmät tuomiot sitten, jos ajatellaan sitä, että näissä verkkohuijauksissa kyseessä on esimerkiksi törkeä petos ja huumausainekaupassa sitten törkeä huumausainerikos, niin tämmöiset on niinku niitä perusteluja, että minkä takia tämä kiinnostaa niitä rikollisia tosi paljon. Ja sitten siinä on se helppous, joka houkuttelee, että siellä on erilaisia tekijöitä, että on ihan tämmöistä järjestäytynyttä rikollisuutta ja sitten pienempiä ammattirikollisia ja ihan harrastelijoita ja sitten joitakin yksittäisiä tekijöitä, jotka saattaa sotkeutua ehkä vähän puolivahingossa jonkun rahamuulitoiminnan kautta vaikka sitten tähän osaksi tätä rikollista ketjua. Mutta käytännössä kuka tahansa siis voi tämmöisen esimerkiksi tietojen kalastelukampanja, jossa puhutaan vaikka siitä, että lähetetään 100 000 kalastelutekstiviestiä ihan summamutikassa puhelinnumeroille, niin kuka tahansa voi tämmöisen kalastelukampanjan ostaa siis verkosta ja se ei ole kauhean kallista, mitä se niin kuin on versus sitten se, että mikä voi olla mahdollisesti sitten se potentiaalinen hyöty, jos ne onnistuu ne kalastelut, niin tässä koko ajan tavallaan kuvaan sitä, että minkä takia se sitten kiinnostaa myöskin siellä, onhan se helppous, että siellä missä ihmiset on, eli digimaailmassa, niin siellähän ne huijaritkin on, tämmöisiä. Ja sitten ehkä yritetään niin kuin hyödyntää sitä, että digipalvelut kehittyy koko ajan ihan hurjaa vauhtia, meille tulee koko ajan uusia palveluita ja ei ole mahdollista, että me jokainen sisäistetään tosi syvällisellä tasolla joka ikinen käyttämämme palvelu ja niiden toimintalogiikka, jolloin sitten nämä huijarit pyrkii manipuloinnin kautta hyödyntämään sitä meidän ehkä
tietämättömyyttä tai mitä ikinä sitten hyödyntävätkään, tunteita tai kiirettä tai jotain muuta, mutta että joka tapauksessa olisi tosi tärkeää, että me tunnettaisiin ainakin ne kriittiset, miten se mobiilivarmenne toimii, miten ne verkkopankkitunnukset toimii, jotta me osattaisiin tunnistaa ne hetket, joissa ne ei toimi normaalisti. Mutta näin, ei ole tarkoitus siis missään nimessä pelotella, ehkä mennään seuraavaksi niihin konkreettisiin torjuntatoimiin, mutta tässä tätä taustaa. Mä haluan kysyä itse asiassa yhden täsmentävän kysymyksen. Sä puhuit rahamuulista. Tämä ei välttämättä ole nyt kaikille ihan tuttu. Hyvä, kun tartuit siihen. Eli sillä tarkoitetaan siis henkilöä, joka välittää näitä alkurikoksella, eli vaikka tällä tietojen kalastelulla ja sillä saatuja varoja välittää niitä eteenpäin sitten niille rikollisille. Eli toimintamallihan on tyypillisesti se, että jos sieltä henkilön tililtä lähtee vaikka 1 000 euroa, niin se siirretään vaikka 100 euron osissa eri tileille. Ja sitten näitä kutsutaan rahamuuleiksi, jotka siirtää niitä satasia sitten taas eteenpäin. Olikohan tämä tarpeeksi selkeästi selitetty? Kuulostaa aika järjestäytyneeltä toiminnalta. Se on sitä, se on sitä. Hurjaa hommaa. Mutta mennään hei sitten, kun vinkkasitkin jo vähän, niin eteenpäin. Eli minkälaisia huijauksia sitten suomalaisten tulisi pankin näkökulmasta varautua? Joo, huijauksiahan on siis valtavasti erilaisia ja mä lähtisin siitä, että jaotellaan nämä tälleen niin kuin 2 eri kategoriaan. Että meillä on näitä tietojen kalasteluhuijauksia ja sitten meillä on enemmän semmoiseen manipulointiin perustuvia huijauksia. Tietojen kalasteluhuijaukset on yleensä niitä, joissa on joku linkki mukana. Pyritään sen linkin kautta johtamaan se ihminen tälle kalastelusivustolle, jossa kysytään sitten niitä pankkitunnuksia ja sitä kautta ne tunnukset vaarantuu ja sitten sieltä eri vaiheiden voi tulla puhelua esimerkiksi perään, että sieltä soittaakin joku pankin asiakaspalvelija ja kertoo, että rahat vaarantunut ja ne pitäisi siirtää turvatilille. Keinoja on niin kuin monia, mitä huijarit käyttää tässä tietojen kalastelussakin, mutta ne on näitä tekstiviesti, valepuhelu, hakukonekalastelut ja niin edelleen. Ja sitten manipulointihuijaukset on enemmän romanssia, sijoitushuijauksia, jossa vedotaan ihmisten tunteisiin, vedotaan siihen rakkauden tai rahan kaipuuseen. Sitten on arpajais- ja perintöhuijauksia, jotka menee kanssa siihen, että nopea pikavoitto yhtäkkiä olisikin paljon tulossa rahaa, mutta pitäisi vaan ensin maksaa joku asiakirjamaksu tai jotain muuta. Ja sitten tähän samaan kategoriaan menee myöskin jatkohuijaukset, joilla haluan ehkä kuvata vain sellaisia, jotka on tyypillisiä esimerkiksi vaikka sijoitushuijauksessa, jossa ollaan jo todettu, että henkilö on menettänyt rahaa sijoitushuijauksessa. On vaikka ajateltu, että ollaan tehty 10 000 euron sijoitus johonkin olemattomaan sijoituskohteeseen ja todettu, että se oli huijausta ja hyväksytty tavallaan se tappio, että se raha meni eikä sitä saada takaisin. Ja sitten kuluukin vaikka vuosi ja sieltä tuleekin sähköpostia jostakin Espanjan viranomaiselta mukaamas, että me ollaan löydetty nyt nämä sun rahat täältä, ollaan saatu tehtyä takavarikko ja me haluttaisiin nämä palauttaa sulle, mutta pitäisi vaan maksaa vaikka 5 000 euroa tai jotain 2 000 euroa. Niin se tuntuu siltä, että tämähän kannattaa maksaa, että mä saisin kuitenkin sen loppusumman sieltä takaisin. Mutta tämä on huijausta ja tämä on niitä jatkohuijauksia, että tavallaan ajatellaan, että sitä kerran huijattua olisi jotenkin helpompi huijata sitten vielä lisää. Ne on niin kuin myöskin todella aggressiivista manipulointia. Mites hei sitten, kun sä mainitsit tuosta, että tulee tämmöinen huijauspuhelu, että okei, että rahasi ovat vaarantuneet ja nyt me haluamme siirtää nämä johonkin turvatilille tai muuta vastaavaa, niin onko täysin höpöä vai voiko pankki tämmöistä soitella? No kyllä se on ihan täysin höpöä. Eli pankki ei ikinä soita asiakkaalle sille, että sinun tarvitsisi tehdä nyt jotain, jotta sinun varat eivät lähde sieltä tililtä. Että jos pankki havaitsee, että kyseessä on väärinkäytös ja siellä on vaara, että ne asiakkaan rahat lähtee huijarin matkaa, niin pankki kyllä aivan 100% varmuudella sulkee ne tunnukset ennen kuin se lähtee soittamaan sille asiakkaalle. Eli se ei ole ikinä sen, niin kuin asiakkaan tehtävä sille, että pankki soittaa, että ei voida tehdä mukamas mitään, että sinun pitäisi itse siirtää ne rahat. Ja ikinähän ei niin kuin pankki pyydä siirtämään rahaa minnekään. Et ei pankki vaan toimi sillä tavalla, että jos sieltä huijari lähtee kertomaan tämmöistä tarinaa, että sinun pitäisi itse siirtää rahat turvatilille, niin tämän jos tekee, niin päätyy itse siirtämään ne rahat sille huijarille, koska se turvatiliä ei ole olemassakaan. Ei ole mitään semmoista asiakasvaratiliä, jonne pankki pyytäisi ihmisiä siirtää rahoja turvaan. No miten tuommoisessa tilanteessa pitää toimia, että jos mulla vaikka on tuommoinen puhelu tulee, niin siinähän voi äkkiä olla vähän semmoista apua, että mitäs mä nyt reagoin tähän tilanteeseen?
No se tulee mulla monta kertaa näillä kalvoilla vastaan se, että te olette esimerkiksi tänään täällä webinaarissa, niin tämä on yksi tärkeimmistä asioista, mitä te teette sen oman turvallisuuden niin kuin varmistamiseksi, koska nyt kun te kasvatatte sitä tietoisuutta ja te olette kuullut näistä, että tämmöisiä huijauksia on, niin se ensimmäinen reaktio pitäisi olla se, että nyt ei kuulosta oikealta. Että mä tiedän, että mun ei tule koskaan siirtää kenenkään pyynnöstä rahaa yhtään minnekään. Että nyt mä teen niin, että mä katkaisen tämän puhelun ja sitten vaan rohkeasti luuria korvaa ja sitten soittaa itse sinne tunnettuun asiakaspalvelunumeroon, joka löytyy op.fi-verkkosivuilta. Niin tämä on se oikea toimintamalli, että silloin kun alkaa yhtään epäilyttämään, niin luuria korvaa ihan rohkeasti, vaan mä annan luvan. Tämä on hyvä neuvo, ei muuta kuin punaista luuria. Kyllä. Jos on epämiellyttävä tilanne, niin sitten saa laittaa puhelunkin. Just näin. Tämä on hyvä neuvo. Hei, mennään sitten pikkasen eteenpäin. Eli huijaukset on tosiaan paljon pinnalla näissä keskusteluissa, niin miten laajasti sitten eri tahot torjuu näitä digihuijauksia? No kyllähän tämä puhututtaa ihan todella laajasti ja ollaan juuri todella laajasti kehitetty tätä yhteistyötä viime vuosien aikana. Eli ihan viranomaiset tietystikin, eli poliisi, keskusrikospoliisi, kyberturvallisuuskeskus, niin kuin heidän kanssa tehdään jatkuvasti yhteistyötä, mutta sitten myöskin muiden pankkeen, suomalaisten, pohjoismaalaisten, ulkomaalaisten pankkeen kanssa, operaattoreiden ja sitten eri järjestöjen kanssa, jotka toimii pitkälti sitten paikallisesti tuolla kentillä ja näin, niin tarjoamassa tämmöistä konkreettista tukea näihin digitaitoihin. Niin kyllä tämä on niin kuin yhteisponnistus, että yksikään näistä toimijoista ei pysty yksin näitä huijauksia lopettaa. Niin kuin juuri kuvasin, niin toi intressi tuolta rikollisten puolesta on niin kova, että ne kyllä keksii keinot kiertää joka ikisen niin kuin torjuntatoimen, mitä yritetään tehdä. Sen takia se on niin kuin sitä yhteispeliä, että kaikkien pitää yhdessä pelata ja se on se, millä me tehdään se paras lopputulos. Mutta sitten niin kuin tuossa oli just listattu vähän sitä, että mitä on sitten niitä konkreettisia toimia, esimerkiksi mitä pankki tekee. Ja näitä on, niin kuin usein kysytään, että mitä ne on, koska ne on helposti sellaisia vähän siellä pellin alla olevia, ne ei ole välttämättä niitä näkyviä toimia, mitkä ensimmäisenä tulee sieltä. Totta kai siis pitää olla salasanat ja mielellään turvarajat tilillä ja tällaista, mutta se lakisääteinen velvoite, joka meillä on tuntea asiakas, niin ei ole pelkästään asiakkaiden kiusaksi, että me kysellään niitä tuntemistietoja, vaan siis se on ihan oikeasti sitä, että sillä me verrataan, että asiakas on kertonut, että tämä on normaalia, niin sen avulla me voidaan myöskin havaita, mikä on epänormaalia. Eli se on jotain muutakin kuin pelkästään sitä lakisääteistä velvollisuutta, mitä me niin kuin toteutetaan siinä tuntemistiedoissa. Sitten tietysti sitä valtavaa maksuliikennettä, mitä pankki niin kuin pyörittää vuorokauden aikana, erilaisia maksuja, niin sitä on monitoroitava järjestelmäavusteisesti, jonka avulla me sitten pyritään sieltä havaitsemaan niitä poikkeamia ja tekemään sitten sen puitteissa niitä akuutteja estäviä toimenpiteitä ja erilaisia muita toimenpiteitä, mitä sieltä sitten havaitaan. Sitten on tietysti jatkuva kehittäminen, turvaominaisuuksien arviointi, pyritään reagoimaan niin kuin ihan todella, eletään siinä niin kuin, ajan hermoilla ja pyritään hyvinkin nopealla niin kuin tahdilla reagoimaan niihin päivittäisiin muuttuviin tekijöihin, arvioidaan, kehitetään ja sitten kehitetään erilaisia palveluita ja ominaisuuksia tietysti sitten siihen huijausten torjumiseen. Ja sitten on palveluntarjoajat, kuten esimerkiksi operaattorit, jotka tarjoavat erilaisia näitä tietoturvaohjelmia ja vakuutuksia sun muita, niin niistä on paljon apua. Ja sitten se tietoisuuden kasvattaminen on kaikista tärkein ja se on kaikkien yhteispeliä. Ja tuossa on mainittukin, että kaikki sitä tekee, mutta sitten medialle pakko myöskin siitä nostaa vielä, että median seuraaminen on tärkeää, koska se on myöskin sellaista, mikä tulee sitten helposti sinne omalle vaikka puhelimen näytölle silleen, että olet niin kuin tavallisia asioita hoitamassa, luet päivän uutisia ja huomaatkin sitten siinä samalla, että aijaa, tämmöinen huijausviesti onkin liikkeellä, niin se on sitä tietoisuuden lisäämistä. Jos sä saat sen saman viestin, niin sä tiedät heti, että se on huijausta. Niitä on muuten tänä päivänä, niin tulee kyllä itselläkin aika paljon itse asiassa vastaan, kun lukee mediaa, niin siitä saa kyllä aika hyvin näkymään, että mitä just nyt on niin kuin pinnalla. Se on tosi tärkeää. Joo. Miten sä, onko sulla jotain niin kuin ajatusta siitä, että kuinka hyvin täällä Suomessa on itse asiassa rakentunut tämä tämmöinen niin kuin yhteispeli näiden huijausten estämiseksi verrattuna sitten vaikka johonkin muihin maihin? Ollaanko me hyviä?
No me ollaan kyllä tosi hyviä. Mä en tietysti nyt ole itse työskennellyt muualla kuin Suomessa, että mulla ei ole silleen välttämättä verrattain, niin kuin, mutta mitä tiedän tälleen ihan yleistietona, niin meillä on todella hyvä yhteistyö. Se on niin kuin välitön ja kaikilla on oikeasti yhteinen agenda. Että tämä on sellainen asia, niin kuin sä tuossa ehkä mainitsitkin aikaisemmin, että ei ole sellaista kilpailuasetelmaa, vaan tässä ollaan oikeasti kaikki tosi aidosti yhteisellä asialla ja yhteistyö on tosi hyvää. Ja jopa meillä on niin kuin operaattoreiden välillä sitä, että niin kuin, ja pankkeen välillä myöskin. Joo. Siinä, että, niin kuin, että muuten me kilpaillaan niin kuin ihan puhtaasti liittymien hinnoissa ja palveluissa, mutta sitten turvallisuusasioista niin me pystytään ja viranomaiset toivookin, että me jaetaan tietoa keskenään. Kyllä. Yhteinen tavoite. Joo. Yes. Mennään hei sitten pankin näkökulmasta, niin mitä se asiakas itse voi tehdä sitten sen turvallisuuden vahvistamiseksi? Joo. No kuten tuossa nyt jo tosiaan mainitsin, niin se tietoisuuden kasvattaminen on se tärkein ihan ehdottomasti, koska se kuitenkin vaatii se huijauksen niin kuin ikään kuin alkuun lähteminen, niin se vaatii sitä, että sen asiakkaan täytyy ensin tehdä tavallaan se jotakin yleensä, että se lähtee liikkeelle. Mutta tämä, että kun tunnistetaan se huijaus hyvissä ajoin ennen kuin se periaatteessa lähtee etenemäänkään, niin se on se kaikista paras keino niin kuin estää se ennalta. Mutta sitten mä halusin ehkä, mistä vähemmän niin kuin puhutaan, että totta kai tässä tulee vielä näitä tällaisia konkreettisia keinoja, mitä voidaan lisätä tilille, turvarajoja ja vahvat salasanat ja kaikki tämä, mutta jotenkin halusin, että pystyisi tuomaan niin kuin työkaluja myös jokaiselle henkilökohtaisesti, että mietittäisiin tavallaan sitä, että onko siinä omassa tavassa asioida tai käyttää verkkopankkitunnuksia tai ylipäätään asioida verkossa, niin onko siinä jotain heikkouksia? Tämä nyt ei ole tarkoitus osoittaa, että sinä toimit huonosti tai sinä et, mutta niin kuin ihan semmoinen vaan niin kuin rehellinen arviointi, että käsittelenkö mä esimerkiksi niitä henkilötietoja huolellisesti, esimerkiksi semmoinen, jos on tapana osallistua paljon vaikka arvontoihin, mitä tuolla verkossa, Facebookissa jokaiseen arvontaan osallistuu, niin se on hyvin suuri todennäköisyys, että huijarit tulee käyttämään sun henkilötietoja näiden huijauksien niin kuin kohdentamisessa, joten kannattaisi olla tosi varovainen, että minkälaisiin esimerkiksi just lähtee mukaan, tai että ihan jokaiseen lomakkeeseen ei kannata sitä puhelinnumeroa laittaa, koska sitten se voi olla, että se meneekin huijarille, eikä välttämättä sinne, mihin sä luulet, että se menee, että se ei välttämättä ole autoarvonta tai jotain muuta. Sitten tämä, että hyväksyykö asioita lukematta. Mä tiedän, että meillä kaikilla on enemmän tai vähemmän joskus semmoinen tapa, että tulee joku ponnahdusikkuna ja sit sä oot silleen joo. Niin tämä ei ainakaan silloin, kun se ponnahdusikkuna tulee siitä tietoturvaohjelmasta tai pankin sovelluksesta, niin tämä ei ole se paikka, missä ollaan joo. Et niin kuin ylipäätään jotenkin se, että niitä verkkopankkitunnuksia ei pitäisi ikinä käsitellä silleen, että on kiire. Koska mikään pankkiasia ei ole niin kiireellinen. Mä en ole vielä keksinyt mitään sellaista pankkiasiaa, joka vaatisi sellaista välitöntä reagointia, mihin tarvitsisi verkkopankkitunnuksia. Jos joku keksii, niin mulle voi tulla kertoa. Ja sitten, että uskallanko kyseenalaistaa. Että onko meillä liian, siis mun mielestä suomalaisuudessa on ihanaa se, että me kunnioitetaan auktoriteetteja, mutta jossain kohtaa pitää uskaltaa myös kyseenalaistaa. Että jos sulle sanotaan, että mä oon poliisi, joka täältä soittaa, tai mä oon pankin turvallisuusosastolta ja mä sanon sulle, että sun tarvii nyt siirtää ne rahat sieltä sun tililtä turvaan, niin uskallatko kyseenalaistaa? Uskallatko olla silleen, että en muuten siirrä ja sä oot muuten huijari ja mä pistän nyt luurin korvaan. Mutta että mä kyllä rohkaisen ihan, niin kuin, jos tulee yhtään semmoinen, että nyt on kyllä outoa, niin sitten vaan tosiaan luuri kiinni. Sitten tässä oli ehkä semmoinen ajatus siitä, että jos tuntee sen oman taloudellisen tilanteen ja kokee semmoisen tietynlaisen hallinnan tunteen siitä taloudesta, niin on tietyllä tapaa ehkä pikkasen vähemmän altis sille, että se huijari voisi manipuloida sua käyttämään niitä tunnuksia semmoisessa tilanteessa, missä sä et normaalisti käyttäisi. Että tavallaan semmoiset, että jos sä et vaikka ikinä ole asioinut vaikka jonkun verkkokaupan kanssa, mutta sitten sieltä tuleekin lasku. Ja sitten sieltä laskun kautta siitä tulee linkki ja se viekin johonkin tunnistautumissivustolle, niin sä tiedät jo, että en mä ikinä ole käynytkään tuommoisessa kaupassa, joten enhän mä nyt lähde tätä asiaa edistämään. Ja jos sua jää epäilyttämään, niin sä etit sen
kyseisen palvelun tarjoajan verkkosivuilta sitten sen puhelinnumero ja soitat, selvität sen asian, mutta et sä lähde seuraamaan sitä linkkiä johonkin sellaiseen, mistä sä tiedät, että sä et koskaan vaikka hoida asioita tämmöisen yrityksen kanssa. Ja sitten tuossa, että sinulla on tavallaan sopiva suunnitelma sen sun oman elämäntilanteeseen, vaikka niin kuin niihin päivittäisiin kulutusasioihin, vaurastumiseen, velkojen maksuun, niihin investointeihin, mitä tiedät, että elämässä on tulossa, niin silloin ei myöskään ole altis sille, että huijari voi käyttää näitä jotenkin manipuloimiseen, semmoiseen äkkirikastumiseen tai johonkin muuhun semmoiseen tunneperäiseen asiaan. Että jos on joskus miettinyt nämä asiat silleen järkiperäisesti, niin ei ole niin altis sille tunnejohdattelulle. Toivottavasti saatte kiinni tästä, mitä olen tavallaan yrittänyt tällä hakea, mutta näillä on oikeasti tosi iso merkitys, koska silloin kun se huijari soittaa ja se tulee aina yllättäen se puhelu, että nyt ne rahat on vaarassa, niin tässä kohtaa sulle ei ole enää aikaa ajatella, koska se paniikki iskee niin kuin saman tien päälle. Niin näiden asioiden on pitänyt tulla ajatelluksi jo paljon ennen sitä tilannetta. Ja silloin, kun sulla on se oma tavallaan resilienssi tai se semmoinen puolustautumiskyky vahva, niin on suurempi todennäköisyys, että pystyy sitten vielä ajattelemaan selkeästi siinäkin tilanteessa, kun se huijari uhkailee. Ja itse niin kuin halusin tähän nostaa tämän, että niin kuin siinä tilanteessa pitää ottaa sitä aikaa itselleen. Juttelin keskusrikospoliisin kanssa ja yksi toistuva ilmiö, mikä näkyy rikosilmoituksissa on, että niin kuin uhri sanoo, että minulla oli huono hetki. Joo. Ja se niin kuin on, että niin kuin on kaupan kassalla tai pienille lapsille pitää laittaa kurahousut jalkaan tai jotain tämmöinen, joka sitten niin kuin vie sen, että niin kuin painaa sitten, että seuraava hyväksyn, siirrän rahat ja elämä jatkuu. Että niin kuin silloin se pitää rauhoittua ja ottaa se oma aikansa. Ja niin kuin sanoin, niin mikään pankkiasia ei ole niin kiireinen. Jos pankki on jo havainnut, että siellä on jotain epäilyttävää, niin pankki sulkee ne tunnukset ja soittaa sitten vasta. Ja siinähän ei ole enää mikään kiire silloin, koska ei se huijari sitten enää niitä sieltä saa, mutta tosiaan ei pitäisi olla kiire ikinä, kun hoitaa pankkiasioita. Tässä oli erittäin kattava listaus asioista, niin tämä on hyvää pohdintaa meille ihan jokaiselle. Voi tänään iltasella pohdiskella, että toimiiko itse fiksusti. Mutta hei, katsotaan sitten, niin kerrotko vähän, Maija, siitä, että millaisia keinoja OP:lla on tarjota asiakkaille turvallisuuteen? Joo, no yksi tosi konkreettinen keino on käyttää näitä erilaisia niin kuin push-viesti- tai OP-tiliviestipalveluita, eli nämä tämmöiset ponnahdusikkunat, jotka kertoo aina siitä, jos sieltä tililtä, jos sinne tilille tulee rahaa tai sieltä lähtee rahaa tai käytät korttia, niitä voi itse muokata sieltä OP-mobiilista, että mistä asioista haluaa sen ilmoituksen. Mutta jos on OP-mobiilin käyttäjä, niin silloin sieltä voi esimerkiksi just valita tänne, että haluaa vaikka vaan silloin, kun sieltä tililtä lähtee rahaa, niin aina sen ilmoituksen siihen näytölle, niin ainakin pysyy tieto siitä, että mitä siellä tilillä tapahtuu reaaliaikaisesti. Ja jos ei käytä OP-mobiilia, niin sitten meillä on tämä vastaava palvelu tiliviestinä, joka on siis tavallinen tekstiviesti sitten samasta asiasta. Puhelun varmistaminen on ehkä semmoinen konkreettisin ja niin kuin tärkein tapa, mitä tavallaan olisi nyt hirveän hyvä kaikkien alkaa harjoittelemaan, varsinkin jos on nämä tosiaan OP-mobiili tai OP-yritysmobiili käytössä. Eli aina kun saa puhelun pankista, niin pyytää, että hei, mä haluaisin varmistaa tämän puhelun. Ja silloin OPn asiakaspalvelija lähettää sinne OP-mobiiliin sulle sitten tämän varmistautumistapahtuman ja sä käyt sieltä varmistamassa sen puhelun. Siitä löytyy tarkemmat ohjeet, että miten se tehdään niin OPn verkkosivuilta. Mutta tosiaan sillä sä pystyt varmistamaan sen, että sä puhut oikeasti OPn asiakaspalvelijan kanssa. Sä näet sieltä, että kuka soittaa, mistä pankista ja niin kuin varmennat sen, että on oikea henkilö paikalla tai siellä puhelussa. Sitten tilin ja kortin turvarajat, ja tässä erityisesti korostan sitä, että moni tietää, että kortilla on turvarajat, päivittäiset käyttörajat ja luotolla on rajat ja näin poispäin, mutta tilille voi myös asettaa rajat, ja ne kannattaisi ehdottomasti laittaa myös niihin säästö- ja käyttötileihin, että sitten nekin suojaa. Verkko-ostokset maksettaisiin mieluiten luottokortilla, koska luottoyhtiö sitten korvaa, jos siellä tapahtuukin jotakin, tuote ei tuu tai muita vastaavia. Ja sitten kannattaa ehdottomasti myöskin hyödyntää eri palveluntarjoajien tarjoamia näitä eri turvaominaisuuksia, jotka lisää sitten sitä turvallisuutta ja antaa sitä indikaatioita siitä, että onko oikea. Että mikään näistä ei yksin suojaa huijauksilta, mutta yhdessä näistä muotoutuu sellainen niin kuin hyvä suoja,
pitäisi ainakin jonkun näistä sitten reagoida, jos yksi ei. Siinä on hyviä vinkkejä, näitäkin voi sitten lähteä testaamaan ja laittaa sinne, Joo. niin saa turvallisuutta vahvistettua. Katsotaanko hei sitten tuosta vielä lyhykäisesti, että mitenkäs asioidaan turvallisesti verkkopankissa? Joo, eli huijaussivustoja, niin kuin tässä nyt ollaan jo useampaan otteeseen taidettukin mainita, niin olisi hirveän tärkeää, kun kirjautuu sinne verkkopankkiin, niin kirjoittaa itse sinne osoiteriville tämä www.op.fi tai käyttää tämmöistä aiemmin turvalliseksi todettua kirjanmerkkiä, joka on tallennettu sinne selaimeen, eikä lähteä sillä ajatuksella, että kirjoittaa vaikka Googleen tai Bingiin, koska nämä on niitä paikkoja, missä se huijari on voinut ostaa sen mainospaikan sieltä ja se ensimmäinen hakutulos onkin se huijaussivu, ei se aito sivusto. Ja se on sitten tietysti huono, jos semmoiselle päätyy. Eli aina tarkistaa se, että millä sivustolla olet. Ja jos olisi se tietoturvaohjelma, niin se saattaisi sitten kertoakin, että Joo, väärä sivu. mä mietin, että sä oot nyt promoonut tosi hienosti tätä turvapakettia, että on ollut, paljon on ollut linkkejä ja nyt on huijaussivusto. Mutta mä myös tykkään siitä, että antaa tavallaan sitä konkretiaa, että miten se voi auttaa, mutta pitää myöskin tässä kohtaa sanoa se, että tämä turvapakettikaan ei ole mikään semmoinen ehdoton, että jos ei se turvapaketti vaikka reagoi johonkin sivustoon, niin se ei automaattisesti välttämättä tarkoita, että kaikki ok, että nyt voi vaan kaikki tunnukset laittaa tänne näin. Ja, tarkkuutta pitää silti käyttää. Joo, sitä omaa käyttäytymistä ei saa ulkoistaa sille turvapaketille. Tämä oli ehkä se, mitä mä hain. Jotain järkeä kumminkin saa käyttää. Kyllä. Yes. Ja sitten just toi, että pitää ne tunnukset omana tietonaan. Niitä ei todellakaan saa sanoa ääneen mihinkään. Ja eikä niitä myöskään saa kirjoittaa WhatsApp-keskusteluun, jos joku sitä yrittää huijari vähän, että no älä sano, mutta kirjoita tänne, niin sekään ei käy. Että todellakin vaan sinne oikeisiin paikkoihin, mihin niitä saa laittaa. Ja sitten tämä, mistä käytiinkin, että oot tosi tarkka, mitä sovelluksia lataat ja mielellään vaan sieltä virallisista sovelluskaupoista, eli sieltä Google Play Storesta tai App Storesta. Yes. Lue vahvistuspyynnöt huolella. Niissä pankin lähettämissä vahvistuspyynnöissä ei ole virheitä, vaikka huijari usein saattaa sua vähän koittaa, tai sua, tai ketä nyt sitten ikinä yrittääkään huijata, niin manipuloida, että no siinä lukee, että 5 000 € on lähdössä ulkomaille, mutta ei se sitä tarkoita, että nyt vaan hyväksyt. Niin ei. Jos siinä lukee, että maksu on lähdössä ulkomaille 5 000 € ja sä laitat sinne sen koodin, niin sitten se lähtee se maksu. Et se ei todennäköisesti kyllä ole väärässä se lisävahvistusviesti, niin lukekaa tarkasti joka ikinen viesti aina. Sitten epäselvissä tilanteissa niin kuin saa ja pitääkin olla yhteydessä asiakaspalveluun ja tarkistaa ja mieluummin vaikka liian matalalla kynnyksellä. Ja meillä on esimerkiksi OP Aina, jolta voi myöskin kysyä, se on siis se chatti, joka ilmestyy sinne OP-mobiilin alakulmaan, niin sen voi käynnistää sen chatiin ja siltäkin voi kysyä näistä huijauksista. Ja sitten suhtaudu verkossa varauksella. Ylipäätään tämä on hyvä semmoinen muistisääntö kaikkeen verkkoasiointiin, että on sopivaa kyseenalaistaa vähän se. Sitten hyvä lopettaa itse asiassa tämmöiseen kalvoon, että mitä sitten pitää tehdä, jos kaikesta suojautumista ja varautumista huolimatta sitten lankeaa tämmöiseen huijaukseen. Kyllä. Tämä on tosi tärkeää muistaa, että ihan ensimmäisenä aina yhteys pankkiin, koska me kuitenkin pystytään tekemään ne akuutit estävät toimenpiteet. Poliisiin tulee olla yhteydessä myöskin viipymättä. Heti kun on saanut sen pankkipuhelun päättymään, niin voikin seuraavaksi sitten hoitaa sen poliisiasian, koska poliisin on myöskin tärkeää saada se tieto nopeasti, jotta he pystyvät tarvittaessa reagoimaan, jos on jotakin, mitä pystytään tekemään välittömästi. Ja kaikki huijausyritykset tulisi raportoida poliisille sen takia, että niistä pienistä puroista voi syntyä jotain semmoisia kokonaisuuksia, mitä me tavalliset ihmiset ei ikinä ymmärretäkään. Että siellä on oikeasti joka ikinen ilmoitus on tärkeä. Ja sitten tarvittaessa voi tehdä tämän vapaaehtoisen luottokiellon, jos on päätynyt syöttämään esimerkiksi niitä omia henkilötietoja jonnekin huijaussivustolle ja tietää, että ne henkilötiedot on vaarantunut, niin se on yksi tapa sitten suojata niitä. Ja erityisesti manipulointihuijauksissa äärimmäisen tärkeää, että lopetetaan se yhteydenpito niihin huijareihin. Monella on jotenkin ehkä semmoinen tunne varsinkin pitkään kestäneissä romanssihuijauksissa, että se pitää jotenkin saada semmoinen päätös sille ja se asia pitää jotenkin vielä se huijarin kanssa saada loppuun käsitellä, mutta pitää muistaa, että kyseessä on oikeasti huijarit
jotka on siellä toisessa päässä ja se yhteydenpito pitää lopettaa saman tien. Ja sitten tarvittaessa keskusteluapua tai mahdolliseen oikeusprosessiin, jos sellainen tästä tilanteesta seuraa, niin on mahdollista saada myöskin tuolta rikosuhripäivystyksestä, että heillä on valtavasti ammattitaitoa kohdata näitä huijauksen uhreja, joten sinne vaan ehdottomasti matalalla kynnyksellä yhteyttä sitten. Itse nyt nostaisin niin tämä ykköskohdan niin ylös, koska nämähän on aika rajuja rikoksia sille niin kuin tälle uhrille, että on voinut mennä niin kuin iso määrä säästöjä ja sitten niin kuin siellä on tämmöisiä niin kuin isoja häpeän tunteita, niin ei, siis näitä rikoksia on niin paljon, että ei niin kuin pidä ajatella, että minä olin tyhmä. Joo, ei ja tälleisen näin, että niin kuin pitäisi siitä päästä yli ja oikeasti niin kuin sitten lähteä niin kuin pankki ja poliisi, eikä lähteä piilottelemaan tätä asiaa. Tosi hyvä, että nostit ton esille, että se on todellakin juuri näin, että näitä huijauksia on todella paljon ja sitä häpeän tunnetta ei kannata missään nimessä ainakaan näissä viranomaisasioissa niin kuin tuntea, että me ollaan nimenomaan vaan auttamassa sit se asian käsittelemisessä. Mä pikkasen jo aloin vilkuille, täällä on hyviä, tullut paljon kommentteja ja kysymyksiäkin, niin poimin tuosta semmoisen, kun olette viitannut itse asiassa näihin sovelluskauppoihin tässä useampaan otteeseen, niin miten luotettavia nämä itse sovelluskaupat sitten on? Joo, siis käytännössä on 2 tai 3 Googlen Android Play ja sitten Applen tämä ihan applikaatiokauppa ja kyllä siis nämä on kyllä turvallisia. Androidin puolella on itse asiassa joskus näkynyt, että niihin ohjelmiin on onnistuttu laittaa haittaohjelma sisään, mutta nämä on suhteellisen harvinaisia. Mutta kyllä niissäkin kannattaa käyttää semmoista tietynlaista lähdekritiikkiä, että vähän katsoo, että onko siellä vaikka annettu mitään arvosteluja sille applikaatiolle tai onko siellä jotain kommentointia, kuinka paljon sitä on ladattu, jotain tällaisia indikaattoreita, jotka vois kertoa siitä, että se on muidenkin käyttäjien mielestä ollut hyvä tai turvallinen, niin ne on ihan hyvä kyllä katsoa vähän mitä lataa. Mutta lähtökohtaisesti, niin jos lähdetään sovelluskauppojen ulkopuolelle, niin silloin ollaan vaarallisilla vesillä, että sitä sopii välttää. Sinne ei lähdetä seikkailemaan. Joo. Mitäs tässä on nyt tietysti aika pelottaviakin asioita näistä huijauksista tänään keskusteltu, niin mitä te haluaisitte sanoa niille, joita nyt vaikkapa kokee vaikka turvattomuutta nyt niin kuin verkkoasioinnin suhteen? No kyllä mä haluaisin korostaa sitä, että mä ymmärrän, että tämä ehkä informaatiotulva ja kaikki se niin kuin luo sitä sellaista epävarmuutta ja niin kuin kyse on vakavista asioista ja pelottavistakin asioista, mutta loppujen lopuksi ne on aika yksinkertaisia ne niin kuin suojautumistoimet. Eli tämä, että niin kuin seuraa aktiivisesti just vaikka sitä mediaa ja näitä niin kuin erilaisia huijausilmiöitä, suunnilleen tietää mitä on meneillään ja sitten se, että muistaa olla rauhallinen aina kun käsittelee niitä pankkiasioita ja mä haluan niin kuin antaa tavallaan semmoisen niin kuin helpotuksen sanan jokaiselle, että niiden pankkiasioiden äärellä ei ole koskaan kiire, niin sitten ehkä sekin jo tietyllä tapaa vähän rauhoittaa, että jos tulee semmoinen olo, että mä tarvitsen apua tai mä en ole varma, niin sä voit ihan rauhassa ottaa sen ajan. Sä voit soittaa läheiselle tai sä voit soittaa sinne asiakaspalveluun. Et kun sen ajan voi ottaa ja sulla on lupa ottaa se aika, niin mä toivon, että se rauhoittaisi jollain tavalla. Ja siis vaikka me ollaan nyt peloteltu ihmisiä tässä kohta tunnin verran, niin loppujen lopuksi petokset ja huijauksethan on poikkeusilmiö siinä, että niin kuin 99 ja enemmän prosenttia niin kuin siis käyttää palveluita ja nettiä ja puhelinta niin kuin ilman mitään murheita. Mutta sitten on olemassa se pieni mahdollisuus ja silloin kun tapahtuu jotain epäilyttävää, niin pitää olla kriittinen eikä liian sinisilmäinen. Että se on tavallaan niin kuin sen tunnistaa sen, pitäisi oppia tunnistaa se tilanne. Lähetä vaikka, että jos kävelet kadulla illalla ja näet oudon porukan jossakin, niin se niin kuin normaalielämässä ymmärtää, että en nyt lähde juttelemaan tämän oudon porukan kanssa. Niin vähän niin kuin joku tämmöinen samanlainen. En lähde juttelemaan sen oudon linkin kanssa. Vähän poistan joku, viestin. Joo, siis vähän samanlainen pelisilmä niin kuin netin käytössä. Kyllä. Joo. Just näin. Tähän on
mun mielestä tähän rinnastukseen on kyllä erittäin hyvä lopettaa. Niin. Me ollaan tässä tunti jo käytetty todella kiinnostavia juttuja. Kiitos siitä teille ja kiitos hei kaikille, jotka olitte siellä kuuntelemassa ja osallistumassa keskusteluun. Ja toivottavasti saitte tästä jotain hyödyllistä infoa ja opitte jotakin uutta. Ja haluan tähän loppuun vielä todeta sen, että tästä webinaarista tosiaan tulee tämä tallenne kaikille, jotka on ilmoittautunut tähän webinaariin, niin se tulee sinne omaan sähköpostiin. Ja siinä on sitten ohessa myöskin se palautekysely, johon kannattaa omat palautteet kirjata, koska silloin osallistutte sen tabletin arvontaan. Mutta nyt minä toivotan kaikille oikein hyvää ja turvallista illan jatkoa. Kiitos. Kiitos. Kiitos.